Kuhmon musiikkiopistossa teimme tilaston, joka yllätti meidät erittäin myönteisesti. Tilasto näyttää, että 0-18-vuotiaista kuhmolaisista 25% opiskelee tässä paikallisessa musiikkiopistossa. Sieltä vielä erityisesti nousee 2 huippuvuotta, nimittäin vuonna 2017 ja vuonna 2020 syntyneistä lapsista jopa 44% on musiikkiopistossa. Ajattelen, että on sellainen 4 perusasiaa, mitkä ovat tehneet tämän mahdolliseksi. Ensinnäkin on tärkeää, että paikkakunnalla asuvat ne musiikkiopiston opettajat, jotka toimivat sillä alueella. Sitten toinen tärkeä asia on toimiva yhteistyö kaupungin varhaiskasvatuksen kanssa. Eli meillä toimii päiväkotimuskarit kummassakin Kuhmon päiväkodissa ja lisäksi Eskarissa lapsipuoro. Ja tämä tavoittaa hyvin lapsia. No sitten tietysti kaupungin veto- ja pitovoiman tulee olla kunnossa. Rahoituksen täytyy olla vakaata, jotta kehittäminen on mahdollista. Ja opettajille täytyy olla mahdollisuuksia täydennyskoulutuksiin. Esimerkiksi meillä on ORF-pedagogiikkaan erikoistunut opettaja. Toimimme positiivisen pedagogiikan periaatteiden mukaan. Ja sitten 4. asiana yhteisöllisyyden vaaliminen. Eli meillä jokainen lapsi ja nuori kuuluu johonkin soittoryhmään. Ja tarvitaan myös sitä musiikkiopiston omaa pitovoimaa. Sellaisia porkkanoita, mikä säilyttää ja ylläpitää motivaation. Täällä Kuhmossa sellainen on pääsy vanhojen tanssit säästävään orkesteriin. Tai sitten kun on soitto-opinnoissa pitkällä, niin nuori voi hakeutua kesämuusikoksi. Se on kaupungin tarjoama kesätyö. Tällaiseen onnistumiseen tarvitaan myös taiteen voimaan luottava yhteisö. Lisäksi tarvitaan paljon yhteistyötä ja sellaista ihan arkista aikataulujen sumplimista esimerkiksi urheiluseurojen kanssa. Niin, että sekä urheilua ja musiikkia harrastava lapsi ja nuori voi harrastaa niitä molempia. Ja luulen, että tämmöiset asiat ovat tehneet mahdolliseksi sen, että 25% lapsista ja nuorista opiskelee Kuhmon musiikkiopistossa.